Tässä on tämmönen pieni esittelyvideopätkä. Powerfit Vantaa Tikkurilasta. Autoparkki tuo pihalla ja päädyssä. Tuossa pannaan popot. Luukut on nyt kiinni, sieltä löytyy kaikkea kivaa. Vessat, pöydät, sohvat, naisten puoli, miesten puoli, vimukkaa. Supermiehet. Onnea, taas on juhlapäivä. Joka päivä juhlapäivä. Tuolla on meikäläisen kuva. Vähän tonne nahkeen näköinen äijä. Ei oteta vierasta kuvia, kun ei ole pyydetty lupaan. Tätä on vaan yleiskatsauksessa. Käsipainot, suihkut, saunat. Tuo lisäyrkkejä. Anteeksi. Täällä tulee iso mies, se on kohta reppuselkään joutuu tässä. Noin. Tää varo, ettei siellä on puntit menossa, en näytä naamoja. Tuolla on fillari, puletaan ylhäällä ja siellä on miesten huone ja reidi. Sitten tullaan tänne meikäläisten osastolle, eli täällä on nyt nämä renkaat. Ja joku paristaa kiloa, ja sitten on tommonen lannerengas. Lannennikama tossa. Sitten on vähän tota... $5 pidikepaino, risti. Sitten on tommonen, jos ei tiedä, niin... Merimieskävely. Farkkukävely tänään 100 tai 97,5 per... Räpylä ja kivi tarjotaan seuraavanlaista, eli tuota pilkottaa 150, tommonen pieni, kiva. Mehua on, isojen miesten tukki. Sitten on nämä kivet. Olisi tarkoitus nyt ottaa, että täällä on kaksi kiveä, eli 170 reikäleipäkiloa. Sitten on tuolla tommonen puhtaampi 150, niin 150 on mennyt, mutta 170 reikäleipäystavoite. Sitten on tässä on nää kivennosto, alin, ylin, väli, siellä taso, ja tästä mä panen nenää kohtaan, niin se taso on aika lailla toi korkein. Tullaan tänne alas, laskee semmosen 10-12 senttiä per toi, ja tässä on taas nenä suoraan, eli toi on tuossa rintalihaksen alle tulee toi pienin tai matalin kohta, mihin tulee itse asiassa painavin kivi yleensä. Sitten tää juoksurata, tukki, tänään tukki nopeus ihan vaan 65. Kivennosto sarja nostoo 80, 105 ja 120. Siinä kai nää eväät, näillä lähetään ja tervetuloa tänne Vantaalle, ketkä haluu sieltä Lohjalta, että ei tässä ole kuin 60 kilsaa matkaa. Hyvät opasteet Kehä kolmosta ja poiketaan 4-5-tieltä K-Marketin ohi. Täällä on Elvingin edustus toisessa päässä, moottorisaha, mopo, mönkijäliike ja sitten on tää hirmu laitos täällä toisessa päässä. Täällä on ihan mukavaa sakkia, vaikkei uskois. Ihan heti. Tervetuloa.